niin se saman tien palautetaan kiekko maalin eteen. Rodrigo Lavins ja hidastelee, ja siellä on maalinensa Miikka Salomäki, ja hänen hidastelevan iskee Suomen yksilöllä johtoon. Siinä on Rodrigo Lavins aika lailla pihalla tuossa tilanteessa, ja näin kun pelattu 4,5 minuuttia ottelun ensimmäistä erää, Suomi siirtyy yksilöllä johtoon, ja todella erittäin hyvän otteen saa Suomi tässä alussa, ja Miikka Salomäki AHL-liigassa Milwaukeeissa tällä kaudella hienon kauden pelannut pelaaja saa siinä sitten kunnian tehdä avausmaalin, ja Rodrigo Lavins tunaroi kyllä siinä aivan karmaisevalla tavalla, ja katsokaa tämä työmyyrä ensin kun hän tulee sieltä. Tässä on samanlainen dynamo kuin olisi Antti Biiström joukkueessa, ja se kimpoaa vielä Miikka Salomäen luistimesta sitten sisään. Ei sen tästä siihen Daukavinsille. Daukavins ajaa sinne keskelle ja vaarallinen veto. Ja Daukavins tasoittaa ottelun yhteen. Siinä tulee pitkä miinus Suomen ykköskentälle. Ja Kasparissa Daukavins, Geneven 25-vuotias hyökkääjä, ohittaa Pekka Rinteen. Kun 6:18 ottelun ensimmäistä erää on pelattu. Siinä tulee näyte, mihin tämä Geneven, tämän kauden Sveitsin liigan pistepörssin nelonen pystyy. Ja aika vapaasti hän pääsee purjehtimaan sieltä Suomen puolustuksen keskustaan, ja sitten tulee vihainen kiskaisu sieltä maskin takaa, ja Rinne ei mahda mitään, ja peli on tasan 1-1. Maalintekijänä siis Kaspars Daugavins. Mäntylä pelaa vähän oudolla paikalla, mutta hän on siellä maskimiehen paikallakin välillä sitten Hietaselta Kontiolalle. Kontiola tulee siihen pointille ja vetää tulisesti, ja vetää kiekon häkkiin. Petri Kontiola tulee ja tulittaa kiekon ylivoimalla, ja näin se vain peli on, että vaikka Suomi on ollut todella ahdingossa tässä, niin ylivoima toimii ja saadaan se tärkeä johtomaali aikaan. Petri Kontiola pääsee tulittamaan siitä, ja jos se painuu suoraan sisään, niin se on Tšeliabinskin miehen 24. maajoukkueen maali. Todella tärkeä maali. Hän käyttää siellä Mäntylällä maalin kulmalla kiekkoa. Sen jälkeen tulee siihen laukaisupaikkaan, niin kyllä siinä Mäntylä tekee hienoa maskia. En tiedä, osuuko vai eikö osu. Hietanen tarjoilee siihen sitten Kontiolalle, ja Kontiola tulee siihen vetopaikalle, ja vielä kerran hyvä laukaus, se kimpuaa siitä vielä Sotnieksin mailasta ja painuu ohi Masalskisi. Ja toinen on Sandy Sosolins, Stanley Cup -voittaja, mutta nyt pelaa Latvia vielä ylivoimaa. Ja sitten se maali tulee. Sotnieks laukoo, ja onko siellä maalin edessä sitten ohjaamassa. Joka tapauksessa Sotnieks tekee ylivoimamaalin. Ja nyt se sitten kostautuu, tämä Suomen rangaistusten ottaminen. Ja niinpä peli on 2-2. Ja jännitys sen kuin tiivistyy. Valtaisa huutomyrsky, kun Kristav Sotnieks sivaltaa sieltä viivalta. Ja maalin edessä armoton trafiikki. Kirgensons on siellä maskia tekemässä, Rinne ei tilannetta näe. Ja siitä tulee sitten Georgis Bujatsilta tämä syöttö. Sieltä se lähtee ja tulee pahasti pelaajien takaa. Ja Kirgensons sieltä mailansa kanssa vielä on välissä. Ja näin peli on 2-2. Hiljaisen Petri Virtanen häviää aloituksen. Ja sitten Arttu Skulda, joka on pommittanut Daukavins. Ja sieltä Kolda vetää Latvian 3-2 johtoon. Nyt tulee sitten se valtaisa jääkylmä suihku, kun Arttu Skuldan pommi osuu kohdalleen. Ja siellä ei ennätä istua rangaistusaitiossa veli-Matti Savinainen kuin sen kuuluisan siunaaman sekunnin. Ja peli on 3-2. Ja nyt kysytään Leijonilta kyllä sitten todella kovaa kanttia. Daukavins, Kulda ja 3-2. Latvia ei ole MM-historiassa kertaakaan voittanut Suomea. Tasapeli pelattiin Innsbruckissa 2005. TV24-sarjan 8 tuotantokautta ovat nyt Viaplayssä. Kokeile kuukausi veloituksetta. Tutustu uuteen televisioosi osoitteessa viaplay.fi.